Tätä ruokaa on helppo tehdä. Munakasrullan täytteeksi sopii melkein mikä tahansa. Tänään käytän täytteenä punasipulia, paprikoita ja hiukan valkosipulia. Kaikki pieneksi kuutioiksi paloiteltu. Aineksia pehmennetään voissa. Ja ruokaisuutta voi lisätä vaikka palvirouheella. Munakasta varten sekoita keskenään 5 munaa, puoli litraa nestettä sekä 1,5 desilitraa jauhoja. Munakas valmistuu uunin keskitasolla 200 asteessa puolessa tunnissa. Levitä jäähtyneelle munakaspohjalle haluamaasi tuore juusto. Ja laita sen päälle paprika palvilihaseosta tai vaihteeksi tonnikalaa. Kääri rullalle kääretotun tapaan ja suojaa rulla vielä voipaperilla ja laita se jääkaappiin yöksi vetäytymään.